No niin, ja tästä lähtee Marvelin FLTP moottoritielenkki. Ja asetukset on 20 astetta lämpötilaa ja normaali ajomoodi. Mulla on nyt vähän myös penkin jäähdytystä päällä, koska tässä on sellaiset laitteet ja nämä keinonahkapenkit on vähän hiostavat, niin mukavasti se puhaltelee tuolta perforoinnin reiityksistä sitten viileitä ilmaa selkää kohti. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Kelihän on ihan mainio. 7-8 astetta lämmintä ja kuiva tie ja vähän pilveen välistä alkaa aurinko paistelemaan, niin varmaan tässä vielä lämpötilatkin nousee päivän mittaan. Täällä on kyllä hyvin järjestetty taas nämä opastukset, että joka risteyksestä löytyy kyllä näitä opastusviittoja. Että Jaakon tiimi on tehnyt taas ihan loistavaa työtä täällä. Sen Jaakko loi tän FLTP. No niin, nyt on moottoritielenkki aika lailla loppumetreillä tässä ja kulutus oli kyllä yllättävän kova. Vaikka tässä Marvel R Performancessa on tuossa etumoottorissa se vapaakytkin, eli se pitäisi sitten tietyissä olosuhteissa vähän rullata paremmin. Ja tässä on kaksivaihteinen toi takamoottorin tasauspyörästö, eli siellä on hidas ja nopea vaihde, niin silti tämä kulutus on aika kova. Toisaalta voi ajatella, että jos näitä teknisiä yksityiskohtia ei olisi, niin kuinka kova se sitten olisikaan. Nyt tää näyttää 27,9 ja nyt mulla on tää viimeinen alamäki tässä jäljellä. Että tässä nyt ehkä pikkusen vielä putoo kulutus, mutta kyllä tää tonne 27 kilowattitunnin nurkille jää. Eli 27,3 oli nyt tälleenkin lukema. Täällä onkin paljon jo porukkaa paikalla, että on kyllä odotettavissa taas isot meiningit. Sen Jaakko loi tän FLTP. Sen Jaakko loi tän FLTP. Nyt varmaan, että mahutaan. Ihan hyvin mahutaan. Paljon täällä on kiloja? Ihan mulla on ainakin pikkusen yli 100. No mulla on se saman verran alle. 300 kiloa raakaa miestä takapenkillä. Kyllä. Hyvin mahtuu ID7. FLTPtä on täynnä koko talo. Siellä kuvaamassa on Harri Salo. Kuva dronella osin tosi. Mikrofoninsa käteen otin. Sen Jaakko loi. Onko lohikäärmeitä näkynyt? Ei ole nyt lohikäärme päässyt tänään mukaan. Vahinko. Ei päässyt munkaan lohikäärmeeni. Okei, säkin joudut tulee yksin. Joo. FLTP. Sen Jaakko loi. Tän FLTP. Sähkö sai, sähköautooni vaan. No niin, siitä lähti sitten toinen lenkki eli maantielenkki käyntiin ja toivottavasti nyt päästään sitten vähän inhimillisempiin kulutuslukemiin, että päästäisiin johonkin alle 25 kilowattitunnin. Varmaan se nyt pari kilowattituntia siitä putoo. Mutta kuulin tossa just, että Honkki, eli tämä iso sähköautomörssäri, joka painaa, oliko se 2,8 tonnia, niin sen moottoritiekulutus oli 30 ja risat siis 30,8 tai jotain. Että onneksi tää nyt vähän vähemmällä kuitenkin menee kuin Honkki, koska se on aika janoinen kaveri. Ja sitten mä sain tällaisen kauniin ruusun. Tossa palkittiin sitten vielä Suomen mukavimman sähköauton tittelistä ja videoista, mutta kiitoshan niistäkin kyllä kuuluu pitkälti teille, jotka olette ollut mukana videoilla ja moni on ollut tekemässäkin videoita, että se on kyllä mahtavaa, miten sitä porukkaa saa mukaan vaikka johonkin hölmöön sähköauto musavideo hommaan, niin sinnekin saatiin kivasti sähköautoja näytille, että kiitos vaan kaikille, jotka olette ollut tällä matkalla mukana. Nyt siis maantiekulutus oli 17,5, eli
aika huikea pudotus, niin kuin melkein 10 kilowattituntia putos nyt tässä tällä lenkillä kulutus, mutta ei se mitään. Hyvä näin. Sitten seuraavaksi vähän pikku tauko ja käydään haastattelemassa jengiä ja sitten jatketaan vielä kaupunkilenkillä. Paitsi että akku alkaa olla aika tyhjä, katsotaan riittääkö. Vaihto ei jäätynyttä urea tankkia. Minkälaisia lukemia tuli? Maantielenkki oli tosi pieni, 15,5 ja tuo moottoritie on 22 ja 9. Me ei ole vielä ajettu kaupunkiin. Noniin. Ja meillä on leviämät renkaat mitä vaki. Okei. Tässä on 245 vakiona, niin 26 Joo. testataan, niin pitää sitten Mutta tuo maatie oli kyllä tosi hyvä. No on, mutta se on mielenkiintoinen. Toiseen suuntaan on 50 ja toiseen 80. Okei. Siinä on se tietty, niin siihen ei ole laitettu 180 merkkiä. Aivan. No mut ei mitään. Lähden ajamaan sen yhden kierroksen, Hyvä. niin pääsee kahviin. Juu. Minkälaisia lukemia ID3 kellotti? Moottoritiellä 18.3, maantiellä 11.8. Oho, aika kova toi maantie kyllä. Tietysti tuossa oli joku pätkä, oli 50 vielä. Mut kaikille se on sama Kaikille kuitenkin. se on sama. 19.1 oli siinä moottoritien rampissa, et sit tietysti tuo loppupätkä tullaan tuossa vähän. Joo. Ihan hieno. Joo. Hieno ajalla ja keli on tämmönen, niin mitäs tässä on? Niin no, viimeinen lenkki vielä. Minkälaisia lukemia on tullut? Moottoritiellä 18.3 ja maantia käytiin äsken vetämässä, mikä se 12.5. No se on kyllä hyvä. Hyviä lukemia tullut nyt kaikilla. Joo, kyllä. Ja kyllä tää aika tosi pienen menee niin ihan talvellakin. Eli vielä kaupunkilenkki sitten. Niin kaupunkilenkki No vielä, niin, juu. sinne sitten. No mitäs se Volvo kellotti? Kyllähän se hyvin kellotti. Meillä on aika tasaisia lukemia täällä. Kaupunki ja maantie Joo. aika samoja lukemia. Ja me ollaan itse asiassa tutustuttu myös norjalaisen Tesla Björnin lukemiin ja me mentiin aika lailla samoissa lukemissa hänen kanssa. Pari viikkoa aikaisemmin hän ajeli siellä Norjassa. Oliks mitään ihmeellistä hämminkiä tuolla tien päällä? Ei siellä mitään kummempaa, että vauhti oli välillä aika hidasta tuossa maantiellä kyllä, että se ihan ei päässyt rajoitusten mukaan ajamaan. Ja moottoritiellä ehkä vähän kirittiin sitten vauhtia kovemmaksi, niin päästettiin kaverikin rattiin, niin saatiin Joo. vähän tasoitettua. Onko sulla nyt kauan ollut tää? Tää on ollut reilun kuukauden tuosta maaliskuun alusta. Eli tää on nyt se Extended Range single eli takaveto ja plussa varustelutasolla. No miltä se on vaikuttanut? Todella hyvältä. Bugeja vielä löytynyt eikä? No bugejahan on löytynyt ne, mitä varmaan okei. kaikki muutkin on löytänyt, että siellä on niitä pieniä softabugeja ja verkkoyhteydet välillä pätkii, mutta niihin on nyt luvattu päivitystä ihan lähiaikoina. No sitten ei muuta kuin grillin antimien kimppuun. Kiitos. Minkälaisia lukemia täältä tuli? Tällä kertaa tämmönen kuin maantielle 13,2, kaupunkiin 12,9 ja motorille 19,7. Ootko tyytyväinen? Tämä on ihan oikein hyvä. Nyt oli kiva ajella. Oli hyvä keli. Ja Keli oli hyvä, joo. eikä ollut tiellä mitään ruuhkia. Ei ollut tullessa oli vähän enemmän liikennettä moottoritiellä, mutta menon matka oli aika vapaa. Joo. Samaten nuo muut lenkit, niin niillä ei kovin paljon ollut liikennettä. Joo. No minkälaisia lukemia Subaru näytti? Tosi hyviä. 22, 17 ja 17, kun ei oteta desimaaleja. 22 moottoritie ja 17 maantie ja 17. Samoin kaupunki Joo. 17. Joo. Aika hyvä. On ihan tyydyttävä noin Joo. isolle autolle. Kyllä. Joo. Oliko mitään ruuhkaa siellä Ei mitään. reiteillä? Siellä sitten tämmönen sää. Niin, Niin tämähän oli täys kymppi. kyllä. Kyllä. Sä tulit toiselle i5:lla. Joo, itse asiassa mä kävin täällä jo silloin talviin, niin piti tulla tekemään vertailutestit nyt kevätkelissä. Minkälaisia lukemia tuli? Moottoritiellä 23,8, maantiellä 16,8 ja kaupungissa 17,3. Eli moottoritie pysyi samana, muut putos. No miten muuten auto toimii? Todella hyvin. Ootko tykännyt? Olen. Mä sain ton silloin lokakuun lopussa, kun niitä ruvettiin luovuttamaan. Ja nyt se on ollut sen puoli vuotta, mitä Joo. tästä on. Ja 12 000 ajettu. Joo. Ja käynyt leville ja tullut takaisin. No, onko ollut mitään kommelluksia auton kanssa? Ei mitään. Ei mitään. Antti, sä oot ajanut täällä Honkilla Lappiin. Joo. Millainen auto tää on? Tää on ihana. Se reissu muutti mun käsityksen Honkista. Miten se muutti?
Siis tää on laadukas auto, tällä on tosi mukava ajaa. Ainoa miinus oli se, että latausteet ei mitenkään niin kuin säväyttää. Joo. Mutta ihan asialliset ne on, kyllä sillä pärjää. Kannattaa käydä koemassa. Honkki on ihana auto. Millaista musiikkia sä kuuntelit siellä? Arvaa. Rap-musiikki. Rap-musiikki. Mitäs lukemia näytti? Ionikki näytti ihan kivoja lukemia, tuommoista 12-19 suurin piirtein. No sehän oli aika pieni toi maantie. Tuohon kulutukseen varmaan vaikutti se, että siellä oli jonkun verran tietöitä ja ruuhkia, eli sen takia jouduttiin ajaa hitaammin kuin mikä oli se alkuperäinen nopeusrajoitus. No mutta onneksi kaikilla oli sama kuitenkin. Vähän se ruuhkautuminen tietysti vaikuttaa sit siinä, että voi olla, että toisilla oli toi maantie kulutti enemmän kuin kaupunki ja mulla meni toisinpäin just sen takia, että... Niin mitä sä oot tykännyt näistä kamerapeileistä? Kamerapeilit on tosi ihanat, tykkään niistä tosi paljon, erityisesti kun sataa. Tavallisia peilejä ei välttämättä näy ikkunan läpi kauhean hyvin, mutta tuo kamerapeilin kuva on aina tosi kirkas. Eli ihan parasta, mitä voi olla. Talvella? Ei ole vielä kokemuksia talvesta, tää on ollut vasta kuukauden tää auto. Okei. Onko teillä se vanha Ionikki vielä? Joo, mutta ajattelin, että tällä on parempi osallistua FLTP:hen, koska tästä ei ole vielä niin paljon lukemia. Hyvä, se on oikein. Tän FLTP. Mitä sieltä löytyy? Tuota on latauskaapeleille. Joo. Suppari taitaa olla. Joo. No niin, nyt on ajot ajettu ja kaupunkilenkki näytti 16 kilowattituntia sataselle. Eli kyllä se siitä vähän sitten putosi onneksi. Pikkusen ehkä kovanlaiset, koska siellä parhaimmillaan vanha Ionikki, niin meni alle 10 tämän kaupunkilenkinkin. Niin kyllä siinä aika suuri ero sitten on. On tämä tietysti vähän isompi, korkeampi autokin, mutta kyllä on vähän kiinalaisilla vielä kulutuksissa kiinni otettavaa. Aika kivasti on mennyt. Onko tietoa paljonko oli autoja tänään? Tänne paikallehan tuli niin kuin yli 120 autoa. Testilenkit kävi tekemässä 90 autoa, mutta täällä oli tällä kertaa aika paljon yleisöä ja se on siinä mielessä kiva juttu, että tämä tapahtuma vetää niin kuin muutakin yleisöä tänne paikalle. Joo, ja tuossa oli käynyt ihan polttis-ihmisiäkin katsomassa autoja vaan, kun tämähän on niin kuin tällainen näyttely samalla. Kyllä, täällähän on niin kuin Suomen kattavin valikoima erilaisia sähköautomalleja nähtävillä ja nyt tällä kertaahan me laitettiin nämä tulokset noihin tuulilaseihinkin näiden testilenkkien jälkeen, että siellä pystyy niin kuin ihmiset käydä katsomassa, mitä tuloksia milläkin autolla on tänään saatu. Koska se on seuraava sitten? Se on heinäkuussa 21. päivä. Silloin on varmaan taas tosi kuumat olosuhteet, että pehmis sulaa käteen silloin. Nythän täällä saa pehmiksen, mikä pysyy vielä kasassa. Palataan sitten kesällä. Kyllä, viimeistään. Böi. Böi böi. Siellä kuvaamassa on Harri Salo. Kuva dronella osin tosin. Mikrofoninsa käteen otin. Sen Jaakko loi. Tän FLTP. Sen Jaakko loi. Tän FLTP. Sähkö sain, sähköautooni vaan. Sähkö vain, en muuta tarvitsekaan. Lataa loppuun asti koskaan en. Pian matkaa vain jatkaen. Sähkö sain, sähköautooni vaan. Sähkö vain, en muuta tarvitsekaan. Lataa loppuun asti koskaan en. Pian